pisteen ottelu klassisesti sanottuna, kun joukkueella 2 pistettä eroa sarjataulukossa tällä hetkellä Ässien hyväksi. Hetken kuluttua valmis käynnistymään tämä ilta kokenut Stefan Fonselius päätuomarina. Pidettyä kiekon hallussaan. Siitä Lari Heikkinen. Tähän tulee hyvin Will Graber vastaan. Yhdysvaltalaissentteriltä jatko Talajalle. Ja Juuso Ikonen tulee nyt hyökkäysalueelle sisään. Ikonen, Heimo Salmi päätyy, menee Talajalle. Talaja lähtee liikkeelle. Ottaa sieltä Tuomas Salmela mukaan. Nyt on Salmelalla tie auki ja yrittää siitä pienestä kulmasta. Sivuverkko heilahtaa. Salmelan ihan hyvän haaston jälkeen Talaja. Siellä pelannut mukavasti 24 ottelua, joissa yli 30 pistettä, eli reippaasti yli piste per peli tahdilla. Nyt Ässien hyvä rakenne, avaus omista Traveriltä Ikoselle. Ikonen kiertää ja maalin eteen, mutta ei ole sitten jatkajaa kuitenkaan. Mutta olipa erinomainen lähtö, pakin avaus päädystä Traveriltä, sentterihaku tuosta HPK:kin, joka on tällä kaudella osoittanut, että se taipuu, mutta ei ole ainakaan vielä katkennut. Joten HPK:takaan ei voi vielä ulos leikistä laskea. Ja nyt on sitten Jonathan Davidson, joka tämän pelin avausmaalin tekee. Komealla laukauksella maalin kattoon, 45 sekuntia ehtii vanhentua. Toinen erä, Jonathan Davidson, kolmas maali S-paidassa. Ja kotijoukkue saa salama-alun ottelun toiseen erään. Niemiseltä tämä laukaus, 2 maalia Nieminen tehnyt tähän kauteen. Kävi tuossa välillä myöskin 5 ottelua Mestiksen puolella hakemassa lisää itseluottamusta ja vastuuta. Kärkikynää tavoittelee Lenni Hämeenaho, sitten 2-1 paikkaa, ei nyt aivan, mutta Hämeenaho kiertää Sportin maalia. Hämeenaho edelleen vetopaikalle keskelle, loistava Svobodan torjunta. Tämän jälkeen Jabranski ja sitten kova blokki tulee Riskalta. Riska nousee ylös Jabranskin, Järvisen kautta Riekkiselle. Riekkinen tanssii viivalla, jatkaa Jan-Mikael Järviselle. Ykkösketju kieputtaa, hyvä Jabranskin nousu ja sitten onko kiekko jopa siellä maalissa? Maali on siirtynyt pois paikaltaan. Näyttää, että maalin katto on Libor Jabranski. Miinuskulmasta läimäyttää. Videolta varmasti lähdetään nyt tilannetta tarkistamaan, mutta Jabranski on ainakin itse täysin varma, että peli on 2-0. Ja näytti kyllä, että tuolla maalin sisällä kävi. Joten videotarkistus seuraa. Näin näyttää päätuomari Stefan Fonselius. Tästä katsotaan, kun ensin Järvinen petaa Jabranskille tämän ensimmäisen paikan. Ja sieltä, ja kyllähän se maalissa käy, Libor Jabranski. Ja näyttäisi, että maali siirtyy paikaltaan Jack Hayes viivalta. Paljon ruuhkaa maalin edustalla. Siihen myös pysähtyy. Ässät kääntää. Knihti Davidson. Davidson. Knihti vähän kuitenkin lavassa poppii. Kulmaan ajautuu. Maalin edustalla täysin vapaana Markus Davidson. Ja komeat veivit Davidsonilta. 2 minuuttia pelattu kolmatta erää. Ässät karkaa 3-0. Jonathan Davidson osui toisessa erässä. Ja nyt on velipoika Markuksen vuoro. Markus Davidsonin 3-0 osuma. Ja se on Davidsonille myöskin kolmas maali Ässien paidassa ja hymyä irtoaa. Ja nämä ovat Davidsonin veljekset kyllä kevättä ajatellen Ässille sellainen kaksikko, että siellä on sitä potentiaalia. Vaikka paljon ruoskaa ja raippaa on tullut, Jonathan tarjoaa ja Markus aivan vapaana maalin edustalla. Sport nukkuu syvää talvi. Scarlett, Mikitinats. Pyörähtelee ja pelaa toiselle puolelle Wenströmille. Wenström liikkeelle. Ojan takainen sitoo häntä. Hult menee tuonne päätyyn. Riekkinen siellä S-pakeista. Viimeiset sekunnit määtä jäähystä. Ja siitä vielä Hultille. Kiekko Hult alkoi kavennusmaalin. Joten nuori Oskari Hult näyttää, että jos eivät kalliit ulkomaalaisvahvistukset ylivoimapelissä saa kiekkoa maaliin, niin minä laitan. 19-vuotias nuorukainen tekee SM-liigassa toisen maalinsa.
Hyvä taistelu tuolla päädyssä ja sen jälkeen pääsee tuohon maalin edustalle ja laukoo napakasti alakulmaan. 8-14 pelattu kolmatta erää. Sport tulee kahden maalin päähän. Matin Mikko pääsee päätyyn ensimmäisenä. Matin Mikko nostaa mailansa, menettää Matson. Ja näin Markus Davidson, tyhjä maali. Davidson tulee ja pistää lopullisen sinetin tälle pelille. Markus Davidsonin illan toinen ja Davidsonin veljeksille kolmas maali tähän keskiviikkoiltaan. 4-1. Markus Davidson vahvan luistelun päätteeksi. 1-10 jäljellä ja Ässät voittaa tänään. Ottaa tuon.